aika kova tuuli tuolla ylhäällä. Ei meinaa totella toi. Meinaa kaasu loppua kesken. Ethän istu. Kurkiauro. Käytiin moikkaamassa kurkia. Juu. Oho.
Niin vaan hyvä alastulo, niin se alkaa ihmeellisesti räkimään. Huomasitko sä, mitä se nyökki? Joo. Mutta se löytää vaan laskupaikka tällä. Ei. Tuolla on vähän vähempi tuota korkeita juttua. Au! Mennään hakemaan se tuolta. Katsotaan. Siellä.
Tuppas pitämään tätä. Tuu pitämään tätä. Tonne, no, älä astu sen siiven päälle. Kierrä, ja et koske mihinkään katkaisimeen. Et yhtään mihinkään. Pahimmillaan siinä käynnissä tuo moottori ja se tulee visiä päin. Okei. Okay. Okei. Okay. Heinähommia. Propellit. Ei hyvät, hyvä, niin kuin pitääkin olla. No nimittäin kalliita nuo. Heilutapa sitä oikean puolesta tikkua. Oikean puolesta. Sitä käännät sivuille. Hyvä. Vedät taakse ja eteen. Hyvä. Muuta siellä ei olekaan kontrolleja. Katsotaan, että me saaduttiin hyvänä. Säilyttiin. Vaikka me löydettiin flutterispiidi, mikä oli hyvä asia. Tiedetään, että se tietyssä... Se lähtee ihan oikeasti siis. Se lähti ihan järkyttävää heiluntaa. Siipi on melkein irti. Tai siis se, vaan, se on jäänyt löysälle vaan asentaessa. Mitä? Pitkä matka tänne. Joo, niin mentiin. Tuohon tuli vähän koloa, mihin se tökkäsi, mutta ei oikeastaan muuta. Tää on kova. Tää on kova kuin kivi tää härveli. Kun se on suunniteltu semmoisen käyttö. Pidä sitä vielä, mä otan täältä, kato. Jokaisen lennon jälkeen pitää heti ottaa akut. Tää annas vielä sitä sen verran. Kato mitä tää sanoo akkujännitteeksi. 11.8. Maksimikurrentti 36. Tästä on lentoaikaa. Otas nyt. Exit. 11.48 sanoo tuossa, 19.28 tuossa. 11 minuuttia lentoaikaa. Niin siis 15 minuuttia lentoaikaa jo. Melkein jo. 12 minuuttia moottorilla. Ja akkuussa 11.8. Sara, tuossa on bensamittari. Tuolla on pikkuinen merkki, mihin asti se saa mennä se sähkö jännitteen. Noin paljon jäi vielä käyttämättä. Tosta voit ottaa hyvin kiinni. Tää on nyt kylmä. Eli kylmä tarkoittaa sitä, että siellä ei ole virtaa enää.